Juokseminen yleensä kipeyttää jalkoja, varsinkin aloittelijalla ja siinä tapauksessa, jos on tullut vedettyä niin kovempaa treeniä. Ja yleisin paikka, mikä juoksijalla kipeytyy, on pohkeet. Pohjetta kannattaa ihan kevyesti käplätä 10-15 minuuttia esimerkiksi tämmöisellä kevyillä hienota liikkeellä aina tätä alhaalta nilkasta ylöspäin. Ei missään nimessä tähän suuntaan, koska veri kiertää laskimoita myöten sitten tää sydämeen päin. Eli kevyitä ihan tällaisia, aluksi ihan kevyesti lämmittäen ja sitten lopuksi voi ihan muutaman kerran sitten tuot keskeltä vähän tiukemmin puristaa. Nyt kun sä oot saanut sitten vähän sinne lämpöä, niin sä voit pikkasen tehdä tämmöisiä poikittaisia venytyksiä. Ja erityisesti silloin, kun sulla on niin kuin täältä kipeänä esimerkiksi penikat, niin sä voit kevyesti tälleen sivuttaen vähän painella, että se paine siellä niin kuin lihaskalvossa helpottuu. Tässä sä pystyt tehdä niin kuin aivan itse. Ja sitten lopuksi, kun sä oot tällaiset niin kuin lämmittelevät hieronat tehnyt ja sitten on poikittaiset venyttelyt tehnyt, niin sä voit ihan kevyesti ravistella muutaman minuutin sillä tavalla, että tämä pohja rentoutuu. Ja tällä tavalla sä saat huolettua pohjetta, että se on valmis sitten seuraavaan treeniin. Kaiken tämän sä pystyt tehdä itse. Ja tää on itsestään helppoa. Voi tehdä ihan jopa päivittäin, tekee hyvää pohkea.